Ajassa 44.2 Fortuna Vuosina 3. maali. Maalin tekijä, pelaaja numero 18, Roni Huskonen, syöttäjä numero 21, Aleksi Laaka, maali oli Alivoima Laaka. Joo, tulee täysi lukuisi. Ajassa 43.26, EUHT 5. maali, maalin tekijä numero 31, Kosta Peltoja, Peltola, syöttäjä numero 17, Henri Kovanen.
ajastaan 44-24, Fortuna ruostaan neljäsmaali, maalitekijä, pelaa numero 16, Aalo Kurvo, syöttää numero 2, Veeti Rantakallio. Ajassaan 47-18, Fortuna ruostaan 5. maali, maalitekijä, pelaa numero 39, Aleksanteri Vana, ei syöttäjiä.
Olen sinne kaksi kaksi kymmentä vuotta vuoden 6. maali, maalintekijä, perää numero 29, Juho Sarpanen, syöttäjä numero 2, Teemu Rantakallio ja 16, Aaro Kulma. Thank you.
käynnissä on ottelun kaksi viimeistä peliminuuttia. Ja ottelu on päättynyt tasalukemiin 6-6. Torjunnat kolmannessa erässä, Keuka HT 14, Fortuna Ruotsina 8. Kiitoksia joukkueelle ottelusta ja turvallista kotimatkaa. Thank you.
Sometimes I'm so tired, I'm barely getting over my phone.